No niin, hyvää iltaa. Moro. Kuulemma puristettu ohjelma sulla kädessä. Niin on, mä en tiedä kenenkään tää petsari. Joku on ollut lähellä, mutta ei kummiskaan. Selvä. Et vaan ite oo. Ei oo kyllä ohjelmaa. Ei tuu pidettyä ravissa. jos se olikin ohjelma, millä Hietanen huitas Volsurin tartta. No niin, se voi olla. No. Se siitä, mutta miten alku oli vauhdikasta herra Forssilla? Joo, varmaan meni sitten maitohapoille vähän, mutta ei kyllä, oli kaksijakoiset tämän päivän ravittunut mun osalta, mutta eihän se saattu ne onnistumiset siitä alkuun. Totta kai heti ensimmäinen oli kova yllätys PVT Love Story, mutta tuolla just niin tämmöisellä nihkeellä kelillä se kengättömyys, niin pitkästä aikaa, niin se saa hevosen kyllä lentää. Oli se vaan aika hyvä kyllä se hevonen. Oli. Tietysti varmaan tosiaan valassi sitten suosi, mutta se vaan kiersi koko porukka yksinkertaisesti. Niin jo. Että just viimeisessä kurvissa en vielä tiennyt, että saadaanko rahaa minkä verran. Mutta sitten kun käänsi vapaalle sieltä, niin sitten tiesi, että saadaan paljon. On se vähän sellainen hevonen, että sillä tämä usein ajaa sisällä ja toivoo parasta, mutta jotenkin tuntuu, että oli vasta toka voitto sillä uralla, niin että vähän niin kuin huono flaksikin käynyt kuitenkin aika monta kertaa. No ihan selvästi, että mulla on niin kuin monta kertaa se on ollut ihan sen tuntunut, että sillä olisi lähden voinut voittaa, kun olisi juoksu vaan silloin mennyt, että se on lyhyen kirin hevonen ja silloin monta kertaa pienellä numerolla, niin sä joudut sitä pitää siellä sumpussa ja se on niin kuin haueta. Semmosta se on, mutta kiva, että voitti. No sitten oli tietysti aika isoja suosikkejakin, mutta... No kyllä... joo, että Varsa Hotshot Luka niin teki taas tarvittavan, mutta kyllä nämä Suomen nuorten hevosten lähdöt, niin on nämä jotenkin niin raadollisia, että kyllä näissä pitää vetää heti hanan auki alusta ja lopusta, mutta se on meillä täällä kulttuuri tämä. No kyllä joo, itse asiassa tuossa vähän keskustelikin, että tuonne syksyllä oli aika pitkä matka, eikä tuossa ollut kuin 3 tonnia nokalle, ja että ihan täydet laskettiin siihen aika kurviin niitä, niin kyllä se vähän mietityttää muakin, mutta semmoista se nyt on. Mutta sulla on onneksi sellainen varsa siinä ajattavana, että se ei ainakaan rupea ryöhään. No joo, se on lunki ja rauhallinen ja fiksu hevonen muutenkin, ja sitten vielä tähän tätä tarttia varten viimeistelyt ei ollut AP mukaan mennyt ihan nappiin, että se nyt ainakaan ei ollut sillä lailla trimmattu, että se olisi keittänyt nyt ylitte. Se jotenkin luokkaa sitten tuollakin puheella näytti, kun se vielä vastasi kuitenkin. Sanotaan, tiukkaahan siinä oli, mutta sillä lailla jotenkin aika vähän niin kuin itse vastasi siinä. Joo, enkä tiedä sitten, että millä valasilla muuta jo, mutta näyttiin vielä hokkikengässä. No sekään ei ollut varmaankaan optimaalinen. Ei varmasti ollut. Ja sitten kuitenkin ne vauhdit oli niin kuin parissa kohtaa varmaan alta 10, niin jos niissä hokikengissäkin tällä radalla pääsee niin kovaa, niin se jonkun verran hyvä hevonen täytyy olla. Se on ihan mielenkiintoinen jatko-okina. Joo. Sitten oli El Dirty Man, niin sillä kaikki oli tosi helppoa, että lähdettiin varovasti liikkeelle ja epäilinkin, että päästään kärkeen sitten, kun muut paikat on jaettu. Siinä ollut, pidettiin vauhti tasaisena ja sitä mukaan lopussa vähän kiristettiin, kun ääniä kuului takaa. Se on, jos se pysyy tälläin rauhallisena, niin tästä hevosta kuulee monta kertaa voittajaseremoniassa. No joo, 10 voittosumma, niin jotenkin näytti, että niin kuin toi talvi olisi tehnyt sille jollain tavalla hyvää sille hevoselle. No se on selvästikin tasaantunut talven aikana, että viime syksynä niin, ja kesällä niin oli aina vähän eksoottista ennen lähtöä ajat, että monta kertaa startissa se pelitti sillä lailla suht stabiilisti, mutta ennen lähtöä ja kaikkea, niin se on vähän villivekoti. Ja vielä kun se on niin mahdottoman suuri, että sillä on melkein 180 senttiä korkea, niin se tuntuu, kun iso hevonen lähtee vähän oikkiin sinne tänne, että pysähtyykö tämä koskaan. Joo, näyttävä on. Loistopiirto, sillä oltiin siinä tasaisesti porukan mukana koko matka ja paras terä vähän on hukassa, mutta en tiedä mitä sitten kesä tekee, että kun sekin juoksi vielä hokkikengässä, niin se ei tälle päivälle kyllä optimin balanssi, mutta ei jossitella sitä sen enemmän. Yksi välillä, ja sitten oli Heidi, no sillä oli kurja paikka lähteissä ja tarkoitus oli, että ajellaan nätisti siellä hänneksi ja koitetaan vähän saada lopussa jotakin. No eka ilman rahaa tietysti on silloin se
suoritus, mutta tämä oli ihan okei. Että pikkusen päältä 14 toisen tuhannen ja sillä lailla jäi vähän, ettei tullut ainakaan tyhjäksi ajettua, niin nyt odotellaan vähän arpaonnen paranemista ja ruvetaan osallistumaan totokamppailuihin sen jälkeen. Sitten oli viimeinen ajokivi, oli Golda Matador, että se oli lähtöpaikka vähän ulkona ja peruuteltiin sinne hännille, niin kuin oli suunnitelmakin, että on yhden sportin hevonen. Hevonen tuli hyvin maaliin, mutta ei vaan siitä rintavasta päässyt tarpeeksi monen hevosen ohitteen. Kunto on okei, mutta tarvitsi pienen numeron, niin pystyisi olemaan siellä kolmas neljäs. Jep. Onko mitään muuta jännää? No miten se muuten se Liisan tulilintu teillä oikein viihtyy? No, kyllä se ainakin syö ja juo ihan normaalisti. Että ei siinä ole, että maanantaina mä kävin sillä vähän teilossa ajamassa ja viittain yhtä ajoin sillä rauhallisesti 3000 hiitiin. Ja mun mielestä se oli ihan okei, että kaikessa rauhassa lähdetään nyt siitä pikkuhiljaa valmistelemaan. Mä voisin kuvitella, että semmoinen kuukauden verran, niin sitten se jossakin juoksee. Mielenkiintoista. No mites loppuviikon ravit venis siellä on? Oliko siellä jotain muuta tosi kiinnostavaa? Ei tietysti samalla lailla kiinnostavaa kuin venissä, mutta tosiaan Kouvolassa oli huomenna oli useampia jokkia. No Sacramentoissa oli siellä ainakin huomenna, mikä mun mielestä niin pitää huomioida peleissä. Et se oli viimeksi taas paljon paremmin kuin mitä siihen toiseksi viimeiseen tarvittiin. Ja Kouvolan kummiskaan ei ole ihan verran tasolla läheltään. Ja perjantaina oli Porissa sitten, kun oli kaikki 10 lähtöä. Mutta en mä muista sieltä nyt, että sieltä olisi mitään. Anklo Mersipalasta on ollut, se oli siellä kultaloimin katsastuksessa. Vähän verinen, mutta mielenkiintoinen lähtö mun mielestä. Kyllä, kyllä. No, entäs se Venis, onko se 7-6 varma? En minä tiedä, mitä se on. Että meidän ajatukset on Finlandia aja ja Suurhallolla, kaikki muu on siinä sivussa. Toisarvosta. Joo, ei nyt ole sillä, että totta kai koitetaan voittaa niitä lähtöjä, mutta se, että tärkeämpi on se, että hevonen, mistä ne tartit menee oikealla lailla, ettei tule mitään tyhmiä väsymisiä epäonnistuneeseen ajosuoritukseen, vaan päinvastoin tapahtuisi kovaa menissä maaliin ja sitten niissä kahdessa kruunussa sitten koitetaan, niin kuin, mitä niistä voidaan saada. Miten jos se Finlandia-suunnitelma toteutuu, niin kun sulla on sitten Victory Bonsaikin on vähän niin kuin sun ajokkis, niin miten sun oikein tuonne, niin ajatukset niiden suhteen menee? Ei Victory Bonsai juokse vielä mailia siinä kohtaa vuotta. Aha, no sehän onkin uutinen, kiitos tiedosta. Taka näin mä ainakin kuvittelisin. Niin, eihän se tietysti yksin sun päätettävissä varmaan ole. Selvä, no hyvä, tää oli tämmönen keskiviikkoilta ja kiitoksia ja hyvää kotimatkaa.